Yhtälössä x sisältävät termit pitää siirtää yhtälön vasemmalle puolelle ja pelkät luvut yhtälön oikealle puolelle. Tämän jälkeen yhtälön vasemmalla puolella olevat x-termit lasketaan yhteen. Myös yhtälön oikealla puolella luvut lasketaan yhteen. Jos x:n edessä on luku, tässä tapauksessa luku 2, tällä luvulla jaetaan yhtälön kumpikin puoli tällä luvulla. Lopuksi olemme selvittäneet x:n arvon.